tämän pelin, koska olen luovuttanut yhden tappion Tunnalle. Älä viitti. On Tuomas Syövä tämän. No, mä en kuitenkaan lähde tähän. Mä vedin kaikki kanan jalat. Mä vedin hei sian korvat omassa oksennuksessa ja kaikki. On Mikki nyt suolistoon lähtenyt. Pikku giardioissa. No niin. Todella paska läppä ja paska laulu. Anna polo! Ai häntä ensin. Sorry. I'm sorry. Tulee noita karvoja sieltä. Hiiriä vai ihmisiä? Noniin, hyvä. Kato, pallokorva jäi. Noniin, hyvä. Kuulostaa siltä, kun se olisit näkkäriin. The head is not so. Karvas tulee suuhun. Siis on sun mielestä oikeastaan hyvää. Kyllä. Miten sä näytät valehtelijalta? Tää on niin kovin tuttu. Vittu mä sanoin, jos mä saan jonkun saatanan koleran tästä näin, niin vittu mä piirräkseen sut! Miten sä tän jälkeen suhtaudut Mikki Hiiri-sarjakuvaan? Mun suussa on enää pelkkä karvakeko. Hyvältä näyttää. Kato, suu on tyhjä. Mad Cook kiittää kuittaa. Yksi Mad Cookin historia pahimmista safkoista. Mut mä duunasin sen kuin mies ja vittu sä häviit seuraavalla kerralla. Nää karvat oli pahimpia. Cut! Mä ymmärrän mikä ihmeen numero tästäkin nyt taas nostettiin. Tää on erittäin hyvää. Nurkat takaa vielä yllättävä. Hiiret oli aika vitu yrjättäviä. Jätä mut rauhaa. Tervetuloa Adventures ruokaohjelman makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään olemme Laosissa ja perehdymme oravain yrjöttävään maailmaan. Tämä kurrehan on tunnettu läpi Indokiinan pahanlaatuisesta voyerismistaan. Kiipeilytaitoineen se hankkiutuu puihin ja sitä kautta korkeiden asuintalojen ikkunoiden taakse, jossa se kyttäilee ja yytseilee sekä kuningasperheiden että korkeiden puolueaktiivien rouvien rintaliivien vaihto-operaatioita. Siksi tämäkin rikollinen on nyt metsästetty. Makeasti oravainen makaa sammalvuotellansa. Ja sieltä se päätyy meidän patoihimme paistumaan. Ja tervetuloa kaikkein pyhimpään. Siinä meillä kärisee kunnon orava barbecue. Mä olen pikku tiiku, mä olen pikku taaku. On työnämme ja huuninamme perso. Minkä terhojen vain haku. Mutta tällä kertaa työt ovat loppu, kuolema on tullut ja ruoka on päämäärämme. Ja apukokkina meillä tänään rouvashenkilöt, sisarukset Pui. Pui. Rouva Pui, mitäs meillä tulikaan mausteita siihen? Ping ping. Suolaa pelkästään, eli ei mitään maustehässäköitä. Muistakaapa pikku kotikokin ihratynnyrit siellä sohvienne syövereissä. Nyt kynät nurkkaan, ei mitään reseptin kirjoitteluja tänään. Luupatkaa resepti netistä www.madventures.tv. Ho. Ping ho. Ho. Ping ho. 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 Voi meitä TV-kokkeja. Just tossa sukulan Jykän kanssa juteltiin, että on THC pahasti liottanut aivonystyrät. Unohdin kokonaan kertoa, että tuohon ensimmäiseksi tietenkin kaltataan ja revitään ne turkikset mäkkylään. Sitten suolistetaan ja sitten vasta asetetaan tuohon halsteroitavaksi. Miten nämä misot aina välillä unohtuu tällä lailla? Voilà! Siinä meillä on valmis ho ping, eli suolaorava, joka on perinteisessä laosilaisessa mai hip vartaassa. Nyt. Paskapuheet sikseen. On KSP:n aika. Kumpi meistä, minä vaiko Tuomas, on imaileva tämän oravan sisuksiinsa? Oletko valmis? Olen valmis. Ja ole Nyt hyvä. lähtee. Okei. Okay. Hyvä. Ja lähtee. 1. Älä kuseta. 3! Vittu mä en tajunnut, että mä voitin. Paljonko vituttaa? Mun mielestä tunnetaan ihan perseestä, että mä joudun syömään, koska sä oot tommonen kuivan kesän orava, niin sun pitäisi ehdottomasti skruudaa. Sinä vittuilet. Aloitappa kuule
kaikista pahimmasta, eli Sydän, se on tuolla Hiilloksessa erikseen pyöräytetty. mun mielestä on ihan vitun raakaa ajatella, että sä vedät vittu oravan sydämeen, semmosen niinku metsän kultaisimman eläimen sydämen vittu. Älä puhu siitä nyt. Noniin, miltä sanoo? Sä et tietenkään voi laatata näiden pihalle, mutta... Mä voin laittaa näiden pihalle. Mutta sano miltä maistuu. Sano miltä maistuu. Sisäili aika paha aina. Täh? Nyt täytyy sanoa, että on kyllä Kurrella väkevä veripumppu. Pakko huuhtoa kobriksella alas. Hyvä. Ai nainen. Ai nainen. No siltä näyttää. Mulla ei ole sydän taas kertoa sulle sitä, miten hirveältä tää maistuu. Noniin. Syöty. Masentavaa. Sitten ei muuta kuin barbecue H:n kimppuun. Aikamoista suolalihaa, itse asiassa perusriistaa. Ei paha. Nyt on muuten niin hyvä, että muistuttaisin, että meilläkin Suomessahan oravan metsästäminen on ollut perinteinen kalevalainen tapa. Kolkkapojat jo nuolineen jahtasivat niitä oravia saadakseen nahkasta. Sitten pientä pesämunaa ja käydäkseen sitä oravan nahkakauppaa, kuten kaikki te, jotka ette nukkuneet historian tunneilla, tiedätte. Noniin. Siksi ehdottaisinkin, että te, hyvät katselijat, tiedän hyvän paikan Helsingissä Seurasaaren kotiseutumuseon saarella. Siellä näitä oravia parveilee ja pöllöilee ja piruilee niissä puissa käpyjä saatana keräillen. Ja ei muuta kuin seurikseen